Asiakas miettii, minkälainen on se uuden kodin tarve, ja siitähän se aina ensisijaisesti lähtee. Katsotaan, mikä talomalli, mikä pohjaratkaisu sopii sille asiakkaan hankkimalle tontille ja siihen asiakkaan perheen tarpeisiin. Kun asiakas valitsee talomallia, niin jos on hyvin vahvasti tiedossa ja minkälainen se minun uusi kotini pitää olla, niin silloin kannattaa katsoa tontti sen mukaan, että se oma mieleinen koti sopii sille hankittavalle tontille. Jos valinnassa on tärkeä tietty asuinalue, niin silloin pitää katsoa tarkemmin, että se talo sopii siellä vallitseviin kaavamääräyksiin. Kun asiakas hankkii Elsby-taloa, prosessi lähtee siitä liikkeelle, että tehdään piirustustilaus siitä talosta, mikä on tarkoitus rakentaa. Melko varhaisessa vaiheessa on hyvä ottaa projektiin mukaan pääsuunnittelija. Pääsuunnittelijan tehtävä on ensisijaisesti hoitaa yhteyksiä sinne rakennusvalvontaan ja sitä rakennusluvan hakua. Kun rakennuslupa on myönnetty, niin silloin voi alkaa tekemään niitä tonttitoimia, jota on esimerkiksi puiden kaataminen. Itse taloon liittyen tehdään valintoja, jotka vaikuttavat muun muassa sisustukseen.